fasisteilla ja natseillakin oli mielestäni aivan hyvät lähtökohdat. Tärkeintä on pitää järjestys, jotta kaikki voivat kukoistaa. Jos Hitler ja Mussolini olisivat keskittyneet enemmän järjestykseen kotimaassaan kuin muiden lakaisuun sen järjestyksen tieltä, maailma voisi olla hyvin erilainen paikka. Kuvittele, jos toinen maailmansota ei olisi ollut niin verinen ja totaalinen, vaan aivan pieni kahnaus, jossa Saksa kaappaa lähimmät naapurimaa. Sehän on aivan tavallista historian saatossa. Von Clausewitz sanoo sen hyvin. Sota on vain politiikan jatkamista toisin keinoin. Näytät vähän hölmistyneeltä. Enhän minä mikään natsi ole. Suokaa nyt vittu!